kuvaa tänään. Hei! Täällä on taas LPS IP. Kuvaan tänään video, jossa mun kaverit on laittanut mulle kysymyksiä esimerkiksi IG:ssä, eli Instagramissa. Ja eli tällä kertaa ette te. Ja siis mun IG on iida.pietila. Tulkaa vaan seuraan ja pyytää kamuksi vähän niin voitte laittaa kysymyksiä. Ja tää siis kestää tosiaan jotain 3 minuuttia. Niin kun mulla on niitä kysymyksiä, niin mä nyt toteutan niitä. Mä käyn katsomaan nopea. Eli ensimmäinen on, tai siis haaste on, avaa ikkuna ja huuda, että musta tuntuu, että mä olen peruna. Ja ok. Musta tuntuu, että mä oon peruna. Homma hoidettu. Noin, se oli pikkusen olo, koska se just katsoi mua päin joku ihminen. Ja toinen haaste, tai semmonen on, että kiipeä tonne mun taustan ylös. Mutta te ette valitettavasti näe sitä, koska mä en viittis näyttää teille mun taustan yläpuolta. Tai ok. Siinä mun taustan yläpuoli. No, pääsenpä kiipeilemään, leikkimään mitä liian. Hei, se toimii. Hyvä, kun mulla on nää lonkeroot. Sori, keskittyminen herpaantui. Kuitenkin joo. Mä en pidä nyt taukoa, koska mä yritän nopea lataa mun puhelimen. No niin, tässä on mennyt nyt 2 tuntia. Eli, niin seuraava haaste on, että laulaa Piipolan vaarella oli täällä. Kamirolle. Piipolan vaarella oli täällä. Hiala hei, siellä se hoiteli lampaitansa. Hiala hei. Mä tuolla, mä siellä, mä joka puolella. Hiala hei. Mä en osaa sitä kyllä kunnolla. Mut joo. Seuraava on, että kirjoitan niinpä nälkäisialalla oma nimes kun pystyt. Eli joo, mä näytän sen kohta. Tossa. Mut joo. Ja mä oon siis arpomassa yhtä juttua, että niin, se on silleen, että lähettäkää mulle ikäisen tästä petsistä piirtämiä kuvia. Ja mä valitsen hienomman, tehkää jotain rekvisiittaa liittyen mereen. Ja laittakaa mulle ikäisen, niin mä ehkä arvon mä käyn hakemaan juttuun, mitä mä äsken sanoin, sori tuosta äänistä. Siis laittakaa mulle siltikin kuvia tai semmosia. No aina mä valitsen semmosen ihanan piirroksen. Teema on nyt meri ja tästä petsistä. Ja mä laitan aina 2 noita kuvaa niin tähän näkyviin. Et joo. Eikä tämä video ollut tässä. Hei ja moikka moi!